Jumalauta, mitä tapahtui? Mitä oikeasti tapahtui? Mä en muista mitään. Mä oon jostain kumman syystä tälläkin leikä. Joku on vartanut mun vaatteetkin. Mulla ei ollut tosiaankaan mitään muistikuvaa, mitä on tapahtunut. Huhhuh. Yes! Vihdoinkin. Se lupa myönnettiin. Mitä nyt? Tänään mä saan pelata. Kaksintaiston. Yes! Se sanoi, että tästä kansiasta luvattiin. Joo, tästä. Toisen viimeinen peli. Eiku kolmanneksi viimeinen peli. Mikä ehkä hän se on? No veikä, missä? Ei, missä nimessä, siis tätä mä en pelaa, tähän mä en koske, siis Lego Races, ei, en pelaa todellakaan, en todellakaan. Mitä sä sanot? Okei, mä pelaan tätä. Okei, mä suostun tähän kaksintaistoon. Sillä ei olla, että mä saan. Sanokaa pelata. Sillä ei halua, mä suostun. Mä aloin kiirestellä täällä tätä pelistudiota. Hetki. Huhhuh. Okei. Muutama minuutin testailun jälkeen. Se pitäisi olla nyt siinä vaiheessa, että sitä pystyy nyt pelaamaan. Meillä on tällainen pieni kisa tässä. Mun jostain kumman syystä, en mä tiedä miksi, mut tässä on niinku kilpailijat, elikkä siis Sanna. Meidän pitää ajaa mahdollisimman nopeasti ja meidän pitää pelata valitettavasti tätä todella paskaa peliä. Et valita, et ei ollut muutakaan vaihtoehtoa. Tuotantoyhtiö ei antanut. Joten enköhän mä aloitan tässä. Mä voin aloittaa, jos sä haluut. Okei. Aloitetaanpa sitten. No, miten tää nyt toimii? Okei. No hyvä, nyt tuli hyvä startti. Tuli helvetin hyvä startti. Vittu, mitä? Mitä? No niin, sinne niin, takaisin. Älä mennä sinne! Hyvä. No niin, nyt alkaa sujuu. No niin.
vähän hiekassa käytiin. Pistä kekkaa, no niin, se menee. Hyvin menee. Ei! Paha paro on liikaa oikeaa. Sopa! No niin, sinne. No, ei nyt liikaa. Älä mene sinne! No niin, menee. No niin, suoraan nyt, suoraan. Mene suoraan siitä. No niin, hyvä, siinä. Pyöri shikaani. Siitä niin. Ei sinne! Perkele! Hei! Aatana! Oi, oi, jäljessä! Perkele näitä kontrolleja! Mikä tässä ohjaimessa on vikana? Paina ihan niinku selkeästi! Ei tää totta painota! No voi! No niin ja nyt! Sain tää... No! Mitä vittua tossa äsken tapahtuis vaan? Ei veden päältä. Ja mennä turvalla. Varmaan se johtuu siitä, kun ajoin turvalla veden päälle. No, vittu. No, älä mene! No, hyvä. No, ja, no, taas tuli toi tyyni saada. No niin, siitä niin. No, no, ei tostakaan turvasta oo mitään. Jumalauta! Okei, Sanna, se on sun vuoro. Ota tästä ohjain. Ja sä voit alkaa pelaamaan. Aloita milloin haluat. Olkaa. Ei voi mitään ja... Häh? Mitä? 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 Ei jumalauta! Mitä? Siis? Mitä? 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 Jumalauta! Älä heitä sitä. Ei jumalauta! Mä en enää kestä. Pelaa vaan.